Ne pelipaidat. Ai pelipaidat. No Komarovin paidasta ei ole huudettu vielä mitään. Että lähtöhintahan on 2 000, mutta Leo suttasi siihen jo nimmarinsa, että jos siitä nyt 100 saa, niin se on ihan hyvä. Takaisin sohvalle. No, alus oli muutama hankala peli, mutta otettiin vähän tsekiltä kuokkaa, mutta nyt me on taas saatu tää homma sujumaan ja Suomi on mennyt takaa ohi ja perkele karkas, mikä kysymys oli? Jos lähdetään siitä ja oikein mietitään, niin Venäjän ykkösviisikon palkoilla niin pyörittäis SM-liigaa vaikka 5 vuotta etuperin ja takaperin, missä ei sinänsä ole mitään järkeä. Pelataan rohkeasti syvään ja irtokiekkoihin ja ollaan rohkeasti sota-alueella. Mennään rohkeasti vaihtoihin ja otetaan rohkeasti syötöt vastaan ja ollaan rohkeasti sinisellä, niin kyllä mä uskon, että Venäjä on kaadettavissa. Tai mikä tahansa maa yksittäisessä ottelussa, mitä näitä nyt on, Kanada, Ruotsi, Saksa, Kazakstan, no nyt karkas perkele. Mikä se kysymys oli?